kolme aamupäivän esitystä on varmasti hyvin johdattanut teitä siihen ajatukseen, että trauman hoito tai vielä niin kuin keskitetymmin PTSD-oireiden hoito ei suinkaan ole jotenkin sellainen, se ei voi elää omaa elämäänsä ilman näitä muita rakenteita. Ja tosiaan se jokaisen turvapaikanhakijan tai pakolaisen niin kuin elämän kokonaisuus on se, mistä on ihan pakko lähteä liikkeelle, ei mistään menetelmästä, ei mistään tietystä interventiosta tai jostakin tällaisesta, mistä mä nyt tänään puhun. Eli ihan ennen kuin aloitankaan, niin haluan sanoa, että tämä mun esitys keskittyy loppujen lopuksi varmaan aika pieneen joukkoon turvapaikanhakijoista tai pakolaisista, eli niihin, jotka nimenomaan kokee tavallaan sen trauman, traumatisoivien tapahtumien elämistä hyvin niin kuin todentuntuisina nykyhetkessä. Eli tavallaan ymmärtäen koko ajan sen, että PTSD ei niin kuin ensinnäkään ole se ainut mielenterveyden, niin kuin mielenterveydessä näkyvä seuraus niin kuin tämmöisistä järkyttävistä tapahtumista, niin tosiaan tämä hoito keskittyy nyt sitten nimenomaan siihen PTSD-oireiden hoitoon. Mutta että kaikki, mitä on edellä sanottu, edellisissä esityksissä sanottu siitä muusta, mikä niin kuin ihmiselle on tarpeen ja hyväksi ja välttämätöntä, jotta hän voi psyykkisesti voida hyvin, niin pätee tässä intervention aikana myöskin. Mä sain Ferdinandilta tämmöisen hyvän vinkin tuossa loppuvuodesta tämmöisestä Nature-lehdessä julkaistusta artikkelista, jossa aika hyvin mun mielestä niin kuin tätä niin sanottua pakolaiskriisiä oli numeeriseen muotoon muutettuna. Ja nyt haluan ehkä teidän kiinnittävä huomio tuohon keskimmäiseen diagrammiin ja siinä noihin harmaisiin palkkeihin, jotka on lasten kokemia asioita tämmöisillä kriisi- tai anteeksi, ne on vielä Saksaan saapuneiden turvapaikanhakija lasten keskuudessa mitattuja asioita, mitä he on kokeneet. Ja jos ajatellaan, että lähes puolet on ollut todistamassa väkivaltaisia tilanteita, noin kolmannes on nähnyt ruumiita, 15-20% on itse ollut väkivallan kohteena ja niin edelleen ja niin edelleen. Siellä on joitakin prosentteja myös raiskauksia ja seksuaalista väkivaltaa ja epäilenpä, että kaikki ei aina tule ihan esiinkään näissä kyselyissä. Niin me puhutaan niin kuin kuitenkin joukosta lapsia, jotka tarvitsee myös näitä fokusoituja interventioita. Eli nämä traumatisoivat tapahtumat tai järkyttävät tapahtumat on tuottanut jotakin sellaista, johon me tarvitaan myöskin näiden väkisin mieleen tunkevien mielikuvien ja välttämis- ja ylivireysoireiden niin kuin fokusoitua hoitoa. Ja jotenkin mä aina kerta toisensa jälkeen, jos joku on ollut kuulemassa mua aiemmin, valitan toistoa, mutta haluan lähteä näistä niin kuin jotenkin vaikeista asioista liikkeelle. Eli siitä, että minkä takia nyt sitten jotain uutta menetelmää, kuten nyt tällä kertaa tätä narratiivista altistusterapiaa, ollaan tuomassa Suomeen, tai miksi tarvitaan jotain uusia menetelmiä, ehkä niin kuin tämän kohderyhmän kohdalla, niin kuin me ollaan tänään kuultu, että siihen sisältyy ne traumat siellä kotimaassa, matkan aikana, uudenlaiset tilanteet siinä uudessa kotimaassa. Me tiedetään, että myös se voi traumatisoida, miten esimerkiksi lapsia ja nuoria, ketä tahansa maahanmuuttaja kohdellaan täällä. Niin miten me pystytään sitten hoidollisesti ottaan ikään kuin tämä kaikki haltuun, siis siinä kohtaa, että voidaan puhua, tai myöskin on näitä vakavampia traumaoireita.
miten me voidaan päättää, mitä hoidetaan siitä aika suuresta joukosta asioita, mitä suhteellisen nuori ihminenkin on jo voinut kokea. Ja miten me voidaan ymmärtää sitä tarinaa, joka usein tulee, jos se tulee, silloinhan ollaan jo pitkällä, jos se tarina ylipäätään tulee siihen terapeutin pöydälle tai auttajan pöydälle, mutta et usein se tulee melko hajanaisena, sellaisena niinku kertomuksena, mitä on vaikea ymmärtää. Tulee tunne siitä, että nyt mä en oikein saa kiinni itse asiassa, mitä sulle on tapahtunut tai mitkä oli niitä kaikista pahimpia asioita, mistä meidän pitäisi lähteä liikkeelle. Ja tämä kaikki, mitä silloin kun itse kiinnostuin tästä menetelmästä, niin tämä kaikki tuli ikään kuin niiltä ihmisiltä, jotka on yrittänyt auttaa henkilöitä, jotka on kokenut tämmöistä kompleksia traumaa. Ja mua alkoi kiinnostamaan se, että mitä itse asiassa muistille tapahtuu silloin, kun ihminen traumatisoituu. Koska hyvin pitkälle tämä tämmöinen oma elämän kerrallinen ajatus kiteytyy siihen, että meidän täytyy muistaa tai meidän olisi mielenterveytemme kannalta hyvä muistaa joitakin niin kuin kriittisiä käännekohtia elämästä. Ja meidän pitäisi pystyä jotenkin ottaa haltuun se oma tarina tavalla tai toisella, jotta niin kuin meillä säilyisi semmoinen koherentti kuva itsestä ja omasta elämästä. Ja se oikeastaan niin kuin tällainen pohdinta siitä, mitä muistille tapahtuu, niin teki tästä narratiivisesta altistusterapiasta mun silmissä jotenkin uskottavan, koska sen teoreettisesta taustasta löytyy niin kuin selitys sille näille edellisille asioille, miksi se tarina on niin hajanainen, miksi ulkopuolisen on sitä niin vaikea ymmärtää, miksi me ollaan siinä tilanteessa, että meidän on oikeastaan vaikea päättää, mitä siitä kompleksista traumahistoriasta otetaan käsittelyyn. Eli tosiaan tämän narratiivisen altistusterapian taustalla on kaksi tämmöistä keskeistä teoriaa. Toinen, voisiko sanoa, on toi tuolla vasemmalla alhaalla oleva kuva hyvin pelkistetyssä muodossa, eli tämä Previnin ja kumppaneiden kaksoisrepresentaatiomalli. Mä kerron siitä ihan lyhyesti, eli sillä tarkoitetaan lyhykäisyydessään sitä, että ihan niin kuin kaikille meille ja oikeastaan mistä tilanteesta tahansa tämmöisestä emotionaalisesti merkittävästä tapahtumasta syntyy kahdenlaisia muistoja. Muistoja siitä, tai tallentuu mieleen kahdenlaisia muistoja. Muistoja siitä, missä se tapahtui, kenen kanssa, minkälainen ympäristö siinä oli, minkälainen päivä se oli, eli aikaa, paikkaa, tosiaan läsnä olevia henkilöitä liittyviä tämmöisiä faktoja, kontekstia. Ja sitten toisaalta siitä tallentuu muistiin ajatuksia, tunteita, kehon tuntemuksia ja erilaisia aistimuksia, hajuja, makuja, ääniä. Ja tämä ei suinkaan tietysti ole ongelma, että on kahdenlaisia erilaisia muistisisältöjä. Ongelman siinä oikeastaan muodostaa se, jos nämä kaksi erityyppistä muistisisältöä ei ollenkaan keskustele keskenään. Eli me ei oikeastaan niin kuin pystytä liittämään näitä asioita yhdeksi kokonaisuudeksi. Eli toisin sanoen traumatisoituneella henkilöllä se menee niin, että esimerkiksi joku aistimus, vaikkapa savun haju, saattaa olla hirvittävän todentuntuisena ja voimakkaana muistijälkenä. Ja se palautuu tahdon tai siihen savun hajuun liittyvät asiat palautuu tahattomasti mieleen silloinkin, kun me pyritään ajattelemaan jotakin muuta. Eli nämä ikään kuin tämän janan yläpuoliset osat on hyvin integroituneita keskenään. Kun me muistetaan se savunhaju, me saman tien muistetaan se todella pelottava tunne, joka meillä oli sen tapahtuman aikana. Me muistetaan ehkä ajatus siitä, että nyt mä kuolen, mä en pääse pakoon, tämä on tosi pelottava tilanne. Ja me saatetaan muistaa
vaikkapa joku puutuneisuuden tunne, mikä liittyy siihen kyvyttömyyteen vaikkapa liikkua siinä tilanteessa tai jotakin muuta. Eli saman tien, kun se savunhaju vaikkapa jostakin tulee ihan mistä tahansa tilanteesta meille ärsykkeenä, niin nämä kaikki ajatukset ja tunteet siihen liittyen laukeaa. Mutta jos kyse on tämmöisestä vakavasta traumatisoitumisesta, niin me ei välttämättä pystytä palauttamaan mieleen sitä, missä tilanteessa tämä pelottava ajatusten ketju on alun perin syntynyt. Eli mikä oli semmoinen tilanne mun menneisyydessä, jolloin savunhaju sai mut tuntemaan kuoleman tai vakavan loukkaantumisen tai muuten tosi järkyttävän tapahtuman uhkaa. Ja siitä itse asiassa on jäänyt elämään tämmöinen niin sanottu pelkoverkko, joka laukeaa hyvin nopeasti niin kuin tämmöisestä yhdestä ärsykkeestä. Eli se, mitä tässä narratiivisessa altistusterapiassa sen altistavan osan kannalta yritetään tehdä, on ikään kuin löytää näitä linkkejä uudelleen. Ei sen takia, että halutaan velloa siinä pahassa tapahtumassa yhä uudestaan ja uudestaan ja etsiä sen kaikki iljettävät yksityiskohdat uudestaan mieleen, vaan sen takia, että tämä niin kuin pelkoverkko, joka poukkoilee hallitsemattomasti niistä aistimuksista ajatuksiin, tunteisiin ja kehon tuntemuksiin ja leviää myös sitten valitettavasti niin kuin aina neutraalimpiin tai jotenkin niihin ympäröiviinkin muistoihin ja näihin trikkereihin, niin me yritetään pysäyttää tämän pelkoverkon leviäminen niin, että sieltä löytyisi yhtymäkohta johonkin tilanteeseen, missä se on syntynyt. Niin, että ihminen pystyisi ikään kuin käymään tällaisen ajatuksen mielessään, että nyt tämä savunhaju tuo mun mieleen itse asiassa tilanteen vaikkapa Kongossa vuonna 1995, jossa me kylää, jossa asuin, pommitettiin ja kaikki savusi ja me oltiin kaikki kuoleman vaarassa ja sen takia tämä savunhaju tuo mulle mieleen ja hyvin todentuntuisesti kehossa, ajatuksissa, tunteissa mieleen sen, mitä tapahtui. Ja koska mä tunsin silloin kuoleman pelkoa, niin se sama tunne tulee mulle nyt. Ja siksi mä en pysty oikeastaan toimimaan tässä tilanteessa. Eli toivotaan, että tämä yhteys löytyisi, jotta ihminen pystyy sen jälkeen opettelemaan sitä, että hän ikään kuin sanoo itselleen, että se oli silloin, nyt on nyt. Eli mä oon turvassa tällä hetkellä, vaikka musta tuntuu, että mä muistan sen hirvittävän hyvin ja hirvittävän todentuntuisesti. Eli haluan vielä korostaa sillä, että altistamisella ei pyritä kaivamaan sieltä esiin mitään sellaista, mitä ihminen ei muista esimerkiksi, vaan pikemminkin päinvastoin etsimään syitä sille, miksi sinä muistat niin älyttömän tarkasti jotkut yksityiskohdat, joilla niin kuin tällä tavalla ulkopuoliselle esimerkiksi ei tunnu olevan niin. Et meidän on vaikea ymmärtää, miksi tämä ihminen muistaa juuri tämän asian, vaikkapa vyön soljen äänen jostakin tilanteesta. Ja pyritään tosiaan siihen, että tämä hallitsemattomasti leviävä pelkoverkon aktivoituminen saadaan pysähtymään. Ja tosiaan tämä Ehlersin ja Clarkin kognitiivinen malli on nimenomaan oikeastaan malli tai teoria siitä, miten se jatkuvan uhan tunteen kanssa eläminen ylläpitää näitä traumaoireita. Eli niin kauan kuin me koetaan olevamme vaarassa, vaikka vaara olisi niin kuin poistunut jo todellisuudessa, mutta jos se uhan tunne jatkuu, niin myös ne oireet pysyy. Eli nämä kaksi teoriaa on tärkeitä, jotta voi ymmärtää sitä, mitä tässä narratiivisessa altistusterapiassa itse asiassa tehdään. Ja tämä oli nyt pikakelaus näistä asioista, mutta tämän menetelmän manuaali on suomennettuna tuolla mielenterveystalo.com-sivustoilla ammattilaisten osiossa, jotka on siis salasanan
takana, mutta sinne on kaikilla terveydenhuollon henkilöstöllä pääsy, niin siellä on myöskin tämän menetelmän taustaa yritetty vähän purkaa paremmin sitten auki, jos se jäi nyt jotenkin mietityttämään tai tuntuu epäselvältä tai haluaa siihen muuten tutustua, niin sieltä esimerkiksi voi sitä lukea. Olisiko nyt tästä jotain, mikä mietityttää tai olette eri mieltä? Tai... Joo, täällä tavalla. Joskus kriisityössä puhutaan uudelleen traumatisoitumisen vaarasta, jos ollaan taitamattomia. Voidaanko tässä estää se, että ei tapahdu sitä uudelleen traumatisoitumista? Tosi hyvä kysymys, ja se on varmaan se suurin pelko sekä kriisityössä että sitten traumatyössä. Ja mä ajattelen, että se niin kuin tärkein asia, millä se vältetään, on juuri se, että me käsitellään niitä asioita, jotka häiritsee ihmistä nykyhetkessä. Kriisityössähän me ei oikeastaan vielä tiedetä, mitkä jää häiritsemään tai jääkö. Ja sen takia me ollaan niin kuin vielä, miten voisi sanoa, epävarmemmalla alueella sen suhteen, mitä me lähdetään työstämään niin kuin syvällisesti. Mutta ihan sama mun mielestä tässä traumatyössä, että ensimmäinen ja tärkein asia on tunnistaa ne asiat, jotka tuottaa niin vahvoja mielikuvia tai niin vahvoja ahdistuneisuuden tunteita nykyhetkessä, että meidän täytyy mennä niihin. Koska se on kivuliasta joka tapauksessa, niin mä oon niin kuin jotenkin samaa mieltä tämän kyseenalaistamisen kanssa siinä, että ei tehdä sitä koskaan, jos ei ole ihan pakko. Mutta silloin, kun on pakko, niin sitten uskallettaisiin tehdä. Joo, ehkä jos on aikaa, niin voidaan vielä palatakin tähän asiaan. Mutta siis tämän tosiaan narratiivisen altistusterapian pohja on kognitiivisessa käyttäytymisterapiassa, eli tavallaan mitään ihan hirvittävän erilaista verrattuna esimerkiksi traumafokusoituun kognitiiviseen käyttäytymisterapiaan ei ehkä ole. Ne, joille se on tutumpi, niin löytää varmaan samoja elementtejä tästä paljon. Ja varmasti on paljon muitakin ikään kuin paketteja, jotka on hyvin samantyyppisiä. Et sillä tavalla ei nyt tässä suinkaan pyörää ole keksitty ihan täysin uudestaan. Kuitenkin se, mikä tässä voi olla vähän erilaista, on se, joka tulee sieltä niin kuin todistusterapioiden tämmöinen testimonial therapy puolelta. Mä en tiedä, onko se teille tuttu, mutta joku tämän aamun puhujista puhui siitä, että on jatkuva epäoikeudenmukaisuuden tunne. Ja se on niin kuin yksi, mitä pitäisi pystyä jotenkin käsittelemään tai hoitamaan, jos niin voi sanoa. Ja mä ajattelin, että se niin kuin mikä tulee näistä todistusterapioista tai näistä testimonial therapin ajatuksista, niin on juuri se, että ihmisellä on oikeus siihen, että hänen tarinansa tulee kuulluksi juuri sellaisena, kun hän on sen kokenut. Eli siinä on vähän jopa, mä ajattelisin, että tässä menetelmässä myös semmoinen niin kuin ihmisoikeudellinen näkökulma, että on hyvin tärkeää tässä menetelmässä, että se koko elämänkerta, ne tapahtumat, tulee kerrotuksi juuri niin kuin ihminen haluaa ne itse kertoa, tai kun miten hän on ne kokenut. Ei terapeutin tulkitsemana, ei turvapaikkahaastattelijan tulkitsemana, ei poliisin, ei kenenkään muun, vaan että me ei todellakaan niin kuin mennä sanomaan, että esimerkiksi viitaten vähän tähän kysymykseenkin, että tuo nyt oli niin kamala tapahtuma, että se me käsitellään ihan ensiksi. Tai että tuo on niin vähäpätöinen asia, että siitä me ei siihen tuhlata aikaa. Vaan ikään kuin otetaan se ihan annettuna se, mitä ihminen itse haluaa siihen tuoda. Ja mitkä hänen näkökulmastaan on ollut niitä käänteen tekeviä asioita. Ja jotenkin ajattelen niin, että mitä itse olen tätä menetelmää käyttänyt, niin ihan joka kerta
tulee yllätyksiä siinä, mitä minä olen ajatellut, että tämän ihmisen traumat ovat tai ne järkyttävimmät tapahtumat on ja mitä ne sitten niin kuin sen henkilön mielestä on. Monestihan meillä saattaa olla vaikka lähetteessä tai ihan missä vaan jo niin kuin asioita, joita me ikään kuin sit intuitiivisesti aletaan pitämään sellaisina, että no tähän me keskitytään ja tämä on nyt varmaan se. Mutta ihmisen itsensä mielestä, ja mä ajattelin, että esimerkiksi ihmissuhteisiin liittyvät asiat, joku aikaisemmissa puheenvuoroissa puhui siitäkin, että myös pakolaiset ja turvapaikanhakijat kokee samanlaisia elämänkriisejä kuin kuka tahansa, avioeroja, sairastumisia, niin me ehkä jotenkin, tai tulee semmoinen ajatus, että no eihän nyt yksi avioero siinä tai joku suhteen poikaystävästä eroaminen nuorella ihmisellä ole mitään. Mutta se saattaakin olla niinku yksi niistä asioista, jotka on kaiken sen keskellä ollut kaikista haavoittavin asia. Ja silloin tavallaan se otetaan lähtökohdaksi siihen sille työskentelylle myöskin. Mutta totta kai me toivotaan, että sieltä löytyisi myös niitä, tai ihminen uskaltaisi tuoda keskusteluun myös niitä traumatapahtumia, joista sitten nämä tosiaan tällaiset PTSD-oireet sinänsä saavat alkuunsa. Tätä menetelmää on käytetty aika paljon ja tutkimustakin on jonkun verran, kahden katsauksenkin verran on pystytty sitä tietoa kokoamaan, mutta lasten ja nuorten osalta sitä näyttöä on vielä aika vähän ja myöskin suhteellisen vähän tutkimusta niin kuin pakolaisten uusissa kotimaissa, että alun perin tämä on lähtenyt liikkeelle siitä, että on tehty tätä työtä kriisialueilla. Ja sen takia me ollaan vähän uusien haasteiden edessä nyt sitten, kun täällä uusissa kotimaissa aletaan tätä työtä tehdä. Mä käyn niitä tuossa vielä läpi sitten. Mutta lyhykäisesti sanottuna narratiivinen altistusterapia sisältää ensinnäkin sen, niin kuin varmaan kaikki työskentely aina, että me lähdetään liikkeelle siitä, että selitetään, mistä tällaiset oireet, jotka sä koet nyt häiritseviksi, tai ei mielellään puhuta tietenkään oireista, vaan puhutaan niistä konkreettisista asioista, jotka ihminen kokee sillä hetkellä vaikeiksi elämässään. Kerrotaan, miten se, mitä on tapahtunut menneisyydessä, voi tuottaa tämmöisiä asioita, mitkä nyt itse koet vaikeiksi. Ja diagnostiset alkutapaamiset tarkoittaa siis sitä, että tämä menetelmä on nimenomaan PTSD-oireiden hoitoon. Ja olisi hyvä varmistua tavalla tai toisella siitä, että ihmisellä on tämmöisiä nimenomaan niin kuin, posttraumaattiseen stressihäiriöön kuuluvaa oireistoa. Sen lisäksi hänellä varmasti voi olla montaa muutakin niin kuin, vaikeutta ja mielenterveyden ongelmaa, eikä se sinänsä ole poissulkukriteeri, mutta jos ihmisellä ei lainkaan ole tämmöisiä tosiaan välttämis- tai ylivireys- tai tämmöisiä intrusiivisia väkisin mieleen tulevia oireita, niin silloin tämä menetelmä ei varmastikaan ole paras. Ja silloin on mun mielestä se riski, että me niin kuin kaivellaan tai etsitään niitä traumatapahtumia, fokusoidaan niihin ilman, että ne on nyt niitä kaikista jotenkin nykyhetken oireilua ylläpitäviä asioita. Masentuneisuuden tai muiden häiriöiden hoitoon on sitten tehokkaampia menetelmiä. Oikeastaan tästä menetelmästä ei vielä ole tutkimusta kauheasti, että voiko se lieventää esimerkiksi masennusta. Ehkä voi sen kautta, että ne traumaoireet lieventyvät, niin sitten muukin oireista saattaa hyötyä ikään kuin siitä, mutta ensisijaisesti tosiaan traumaoireiden hoitoon. Ja tämä on hyvin lyhyt. Toiveena on se, tai toiveena tai kriteerinä se, että tapaamiset ei ylitä, tapaamisten määrä ei ylitä 10 kertaa ihan juuri sen takia, että kun me käydään niitä traumatapahtumia läpi hyvin niin kuin, yksityiskohtaisesti ja intensiivisesti, niin ihmisen täytyy tietää, että se loppuu joskus. Että tämä ei ole mikään vuoden projekti, että mä tuun tänne kerran viikossa ja me käydään joku traumatapahtuma läpi.
Eli mun mielestä sen suhteen tämä on niin kuin perusteltu, että kyse on tämmöisestä lyhyt interventiosta. No, kun me tiedetään, että tämä on näin lyhyt, niin siitä me jo tiedetään, että tämä ei ole riittävä kaikille. Eli hyvin monella meidän tutkimukseen osallistuvalla lapsella tai nuorella tämä on saattanut olla jonkun pidemmän hoitosuhteen keskellä tapahtuva asia. Että on ajateltu, että nyt me ollaan saavutettu tätä luottamusta tässä hoitosuhteessa ja vakautettu tätä lasta tai nuorta riittävästi. Nyt voisi olla sen aika, että me pystytään käymään näitä traumatapahtumia läpi. Tai sitten tämä on jonkun kohdalla voinut olla alku. Eli jos ollaan pystytty suhteellisen nopeastikin menemään ja lapsi tai nuori niin kuin toistuvasti tuottaa sitä, mitä hänelle on tapahtunut. Joillakinhan se on näinkin päin ja varmasti aikuisillakin. Että on niin kuin aika heti tarve jotenkin, miten mä voisin sanoa, oksentaa siihen pöydälle kaikki, mitä on tapahtunut. Niin silloin voi olla, että tällaisella voidaan aloittaa. Mun nähdäkseni tästäkin kuulen mielelläni kyllä mielipiteitä. Ja sitten jatkaa terapialla tai jollain muulla työskentelyllä sen jälkeen. Eli ei todellakaan välttämättä ollenkaan ole riittävä kaikille, mutta voi olla tehokaskin tämmöinen lyhyt työskentelyjakso. Ahaa, menikö mä jo nyt sitten? Ehkä mä jatkan tuosta vielä tämän kuvan avulla sitten. Eli kaikessa yksinkertaisuudessaan menetelmä on siis sellainen, että kun me ollaan varmistuttu siitä, että tämä ihminen kärsii joistakin traumatisoivista tapahtumista edelleen näiden esimerkiksi näiden väkisin mieleen tunkevien oireiden muodossa. Ja kun me ollaan selitetty hänelle hänen omalla tasollaan ja tavallaan se, miksi niihin asioihin palaaminen voi auttaa toipumaan näistä oireista. Ja kun me ollaan kerrottu tästä menetelmästä, miten me se tehdään, niin sen jälkeen me yhdessä asiakkaan kanssa pyritään luomaan tällainen elämänlanka tai elämänviiva, jota varmaan moni käyttää joka tapauksessa osana työtään. Eli johon merkitään ne asiat, jotka ihminen itse kokee merkittävimmiksi, jotenkin käänteen tekevimmiksi asioiksi elämässään. Ja rohkaistaan siihen ja kerrotaan se, että jokaiselle meistä niihin liittyy sekä niin kuin negatiivisia, kielteisiä, pelottaviakin elämäntapahtumia ja hyviä, positiivisia elämäntapahtumia. Että yritetään saada tähän niitä molempia. Ja yhtä lailla traumatisoituneelle ihmiselle, kun on haaste se traumatapahtuman sinne laittaminen, siis jollekin tuntuu vaikealta jo pelkästään nimetä se ja sanoa, että näin on tapahtunut, niin ihan yhtä vaikea joillekin on löytää niitä positiivisia elämäntapahtumia. Et hyvin usein ajatus on se, että ei mitään hyvää ole tapahtunut. Et kaikki mitä on ollut yhtä sellaista niin kuin mustaa putkea, jossa mä oon edelleenkin. Eli yhtä tärkeä kuin altistaminen niille traumatapahtumille, ajattelisin tässä menetelmässä, on niiden positiivisien elämäntapahtumien löytäminen ja löytyminen. Eli että ihminen oppisi huomaamaan, että oli ehkä joku ihminen jossain kohti vaikkapa tätä matkaa, joka usko siihen, että kaikki voi kääntyä hyväksi, tai joka pyyteettömästi auttoi mua. Tai oli vaikkapa isoäiti siellä lähtömaassa, joka halusi pitää musta huolta, joka yritti antaa jotakin sellaista evästä elämään. Vaikka hän ei ole enää kenties olemassa lainkaan, mutta sellainen ihminen oli. Tai jotakin muuta. Et pyritään löytämään myöskin näitä ja pyritään säästämään sitä aikaa niiden traumatapahtumien käsittelyltä myös näille positiivisille elämäntapahtumille. Mutta sitten kun tämmöinen elämänviiva on tosiaan saatu luotua, niin sitten käytännössä niin, jos mahdollista, että jokaiselle sellaiselle traumatapahtumalle, joka tosiaan tavalla tai toisella häiritsee elää nykyhetkessä, joko vaan niin kuin voimakkaana muistona tai suruna, tai sitten jopa tämmöisenä
niin kuin flashbackin omaisena jatkuvasti mieleen palautuvana asiana pyritään säästämään yksi istuntokerta, yksi 90 minuutin kerta. Ja miksi kyse on näin pitkästä käsittelykerrasta per tapahtuma perustuu siihen, että jos me mennään tämän aikaisemman kuvion esittämälle tasolle, eli me mennään ajatuksiin, tunteisiin, kehon tuntemuksiin, aistimuksiin, niin se vireystaso tai se ahdistuneisuuden taso ja kehollinen niin kuin ylivireys, sympaattisen hermoston aktivoituminen nousee niin korkealle, ja siinä tapahtuu nimenomaan se altistus, eli sen trauman uudelleen eläminen niin voimakkaasti, että meidän on ihan pakko varata aikaa sille, että ihminen myös pystyy tasaantumaan siitä, tulemaan takaisin nykyhetkeen, että me pystytään käyttämään kaikkia niitä maadottamisen ja vakauttamisen tekniikoita, mitä meillä ikinä on, jotta me saadaan se tunne siitä, että mä kävin siellä tosi korkealla, kävin sen ahdistavimmankin ajatuksen läpi, mutta mä selvisin siitä ja mun olo rauhoittui ja tasaantui. Ja vaikkei musta edelleenkään tunnu varmasti hyvältä, kun mä lähden täältä, mutta mä pystyn sietämään sen olotilan. Ja tosiaan se kokemus siitä, että sen pahimmankin ajatukseen ja tunteen ja tuntemuksen voi päästää mieleen ja silti selviytyä hengissä, niin se on se tärkeä ja siihen pitää varata sitä aikaa. Ettei käy niin, että me lopetetaan siellä huippukohdassa ja ihminen saa vain sen kokemuksen, että se oli hirveetä, se oli ihan kauheeta, ja sitten mä lähdin vaelteleen tuonne kaupungille ja mä en muista yhtään, miten mä päädyin sieltä kotiin, että se jäi elämään mun päähän se visio. Että on ehkä se, mitä niin kun näissä altistusmenetelmissä myöskin pelätään, että me ei saadakaan ihmistä sieltä alas enää siitä ahdistuneisuudesta. Mutta aika on yksi semmoinen, joka on meidän puolella silloin siinä, että me todellakin pystytään tuomaan ihminen siitä muistosta myöskin pois. Nyt mä selitän kauhean nopeasti ja pienellä aikaa asioita, jotka on itse asiassa teknisesti aika vaativia ja vaatii harjoittelua. Ja sen takia voi kuulostaa siltä, että ei, tämä ei nyt ole kovin uskottavaa, mutta tosiaan tarkoituksena yksinkertaistettuna on tämä näin, ja siihen sitten tässäkin menetelmässä sitä harjoitellaan ja sitä opetellaan, miten se tapahtuu. Olisiko tästä niin kuin menetelmällisesti varmaan paljonkin kysyttävää, mutta jotain sellaista niin kuin ihan, ennen kuin menen tuohon ehkä vähän tuohon tutkimuspuoleen sitten, niin pieni hetki, niin se herää eloa. Vihreä valo syttyy. Eli mä haluaisin kysyä sitä, että miten tämä aika-asia suhteutuu tulkin kanssa työskentelyyn, kun sehän vie suurin piirtein puolet tästä ajasta kuitenkin. Kyllä. Joo, varmaan se, että missä olosuhteessa tämä menetelmä on kehitetty, eli ollaan menty tosiaan kriisialueelle ja tehty tätä vaikkapa jossain luonnossa, niin tulkki on niin kuin lähtökohtaisesti ollut aina mukana. Et varmaan osa siitä 90 minuutin vaatimuksesta onkin juuri sitä, että sitä aikaa pitää olla myös siihen tulkkaukseen. Ja tietysti se vaihtelee ihan hirveästi sen suhteen, kuinka puheliaskin ihminen on, että jollekin sitten lyhyempikin aika riittää. Mutta siis kokemus on se, että juuri näin, että tulkin kanssa työskentely vie vielä enemmän aikaa ja sen työ saa tuplata sen tosiaan ajan siinä mielessä. Mä unohdin vielä tärkeän asian tästä, eli tosiaan jokaisella tapaamisella pyritään käymään yksi tärkeä elämäntapahtuma läpi. Se kirjataan, terapeutti kirjaa sitä elämäntarinaa ylös
ei mielellään siinä tilanteessa sulkeutuen sen vihkonsa taakse, vaan ollen mahdollisimman paljon vuorovaikutuksessa sen henkilön kanssa ihan siitäkin syystä, että tämä menetelmä vaatii sitä, että me tunnistetaan sen vireystason nousu siinä asiakkaassa sen intervention aikana. Eli meidän täytyy opetella siihen, että me hänen kehostaan havaitaan, me havaitaan se, että nyt hän lähestyy tai on kokemassa sitä traumatapahtumaa. Me tiedetään, että sympaattisessa hermostossa tapahtuu silloin muutoksia, eli sydämen syke kiihtyy, hengitys tihentyy, pupillit laajenee, kädet saattaa alkaa hikoilla. Eli me niin kuin huomataan, että nyt ihminen virittäytyy siihen tapahtumaan. Ja jos me kirjoitetaan kynä sauhuten, niin silloin se on tietysti paljon vaikeampaa huomata sitä, että nyt tämä ihminen lähestyy jotain itselleen todella järkyttävää tai tunnepitoista asiaa. Hänen kehonsa kertoo sen meille. Mutta siis sitten esimerkiksi välittömästi tämän läpikäymisen jälkeen, niin terapeutti kirjaa sen tarinan ylös minä-muodossa niin, että se todella on sen ihmisen omakohtainen kertomus siitä, mitä on tapahtunut. Ja seuraavan kerran aluksi se tarina luetaan sille asiakkaalle ääneen. Ja niin kuin varmaan voitte kuvitella, niin tämä on nyt toinen altistus, tai oikeastaan tämä on jo kolmas altistuskerta. Ensimmäinen oli se, kun hän joutui nimeämään sen tapahtuman. Hän joutui jo sanomaan, minut on vaikkapa pahoinpidelty. Olen ollut vankilassa, jossa minua kidutettiin. Siis tällä tasolla siihen elämänviivaan liittyen hän on sen jo tehnyt. Toisen kerran hän käy läpi sen hyvin yksityiskohtaisesti siinä istunnon aikana. Kolmannen kerran altistus tulee siinä, kun hänelle luetaan se tarina tosiaan ääneen. Jolloin hänen on vielä mahdollisuus korjata sitä, sanoa, että itse asiassa en mä kokenut siinä kohti vielä pelkoa. Mä koin vaikkapa hätäännystä tai hämmennystä tai epävarmuutta siitä, mitä tulee tapahtumaan, mutta en mä silloin vielä pelännyt, jos terapeutti on kirjannut sinne, että tunsin pelkoa tai tunsin kauhua. Että se tuli itse asiassa vähän myöhemmin vasta. Tai ihan mitä tahansa, pieniäkin sävyeroja voidaan korjata siihen tekstiin. Ja tosiaan sitten, kun se on hyväksytty ikään kuin sen kerran, seuraavan kerran aluksi, niin vasta silloin se sitten kirjoitetaan lopullisesti puhtaaksi. Ja kun tämä terapia, tämä interventio on saatu päätökseen, niin viimeisellä kerralla se koko elämäntarina luetaan kokonaisuudessaan läpi. Eli toinen tärkeä komponentti oli siis tämä altistaminen, josta on kertonut. Ja toinen tärkeä komponentti on se narratiivisuus. Eli se, että rakentuu tarina paitsi siitä yksittäisestä tärkeästä elämäntapahtumasta, niin myös siitä koko kokonaisuudesta, omasta elämän tarinasta, syntymästä tähän hetkeen. Ja ainakin lasten ja nuorten kohdalla musta tuntuu, että tämä on hirvittävän tärkeä ja voimaannuttava asia, se, että se oma elämän kerta tai oma elämän tarina otetaan ikään kuin haltuun. Vaikka sinne jää totta kai hirvittäviä, mutta siis isojakin saattaa jäädä aukkokohtia. Ihminen ei vaan yksinkertaisesti muista. On pakko sanoa, että mä en siitä puolesta vuodesta muista yhtään mitään. Niin se ei haittaa, kunhan se niin kuin, miten voisi sanoa, iso kuva siitä omasta elämästä on jotenkin siinä paperilla tai jotenkin purettuna auki. Ja jo pelkästään, jos ajattelee semmoinen niin kuin perusterapeuttinen efekti, mikä siinä varmasti on se, että toi toinen ihminen on kuunnellut sen kaiken, ensinnäkin uskaltanut kuunnella, pystynyt ottamaan vastaan ne hirveimmätkin asiat ja sitten nähnyt vaivaa ja kirjannut sen tämmöiseen muotoon, joka on vähän niin kuin kirja tai semmoinen tosiaankin tarina,
ja että se kuulostaa, usein siis se palaute on se, että se kuulostaa paljon täydellisemmältä tai täydemmältä kuin mitä mä olisin ikinä voinut kuvitella, että mä muistan tai pystyn kertomaan. Että vaikka se olisi kuinka hajanaista, niin niitä kertyy niitä asioita ihmiseltä itseltään kuitenkin yleensä niin paljon, että se on yllätyksellistä ja yllättävää, että pystyinkö mä noin hienosti kertomaan. Ja tietysti terapeutti saa nähdä vaivaa siihen, että se on esimerkiksi täydellisinä lauseina, vaikka se puhe on ollut hajanaista, mutta kunhan se on edelleen sitä asiaa ja omakohtaisesti kerrottua asiaa, mitä asiakas on siihen tuonut. Eli altistaminen ja narratiivisuus yhtä tärkeinä komponentteina siinä. No joo, mä kerroin, että tutkimusta on aika vähän ja siihen siis lasten ja nuorten osalta ja uusissa kotimaissa. Ja siihen me ollaan nyt pyritty vastaamaan kahden tällaisen projektin avulla. Eli ensimmäisessä 2014 alkaneessa ja tänä vuonna päättyvässä projektissa me ollaan tehty yhteistyötä etupäässä psykiatristen poliklinikoiden ja klinikoiden kanssa ja niin kuin lapsille ja nuorille mielenterveyden hoitoa tarjoavien yksiköiden kanssa. Niin, että ajatuksena on ollut se, että me tuodaan tämmöinen uusi malli näihin yksiköihin kouluttamalla näiden yksiköiden henkilökuntaa käyttämään tätä menetelmää. Ja sen jälkeen me verrataan tätä uutta menetelmää niihin menetelmiin, jota siinä yksikössä muuten on ollut käytössä siihen mennessä. Eli tämmöinen treatment as usual ajatus sen kontrolliryhmän suhteen. Ja miksi haluttiin tehdä näin on se, että sellaista tutkimusta on suhteellisen paljon mistä tahansa menetelmästä, että on vaikkapa joku psykologian laitoksen laboratorio tai siis tämmöinen kliininen yksikkö, jossa osa odottaa hoitoa ja osa saa sitä hoitoa ja sitten verrataan näitä toisiinsa. Tai joku saa jonkun psykoedukatiivisen tai kevyemmän, selvästi kevyemmän hoidon ja toinen saa sitten tätä uutta menetelmää. Ja yleensähän tulokset silloin on sitä, että no tämä uusi menetelmä on hyvä ja kaunis. Ja mä en ollenkaan väheksy siis tällaista, nämä on ihan hirvittävän tärkeitä ja niistä nykyisillä ihan tutkimusmenetelmän keinoin saadaan selville kuitenkin esimerkiksi niitä komponentteja, jotka on ollut vaikuttavia ja monia muita asioita. Mutta tämmöinen asetelma, jossa siis vielä satunnaistetaan nämä koehenkilöt joko saamaan tätä uutta hoitoa tai siinä yksikössä ennen annettua hoitoa, niin tietysti kertoo meille toivottavasti heti jotakin siitä, mikä tämmöisen uuden menetelmän ikään kuin lisäarvo tähän meidän nykyiseen hoitosysteemiin on. Ja sen takia haluaisin itse, että tätä tutkimusta tehtäisiin nimenomaan niin kuin ennen kuin aletaan laajamittaisesti kouluttamaan tätä uutta menetelmää. Et me voidaan sitten, jos ja kun tämä toivottavasti näyttää siltä, että tällä on jotain lisäarvoa, niin me voidaan sanoa, että tämä lisäarvo on siinä, että juuri tällaisia ja tällaisia asiakkaita tai potilaita teidän kannattaa hoitaa tällä menetelmällä. Käyttäkää muiden kanssa ihan vaan niitä vanhoja, hyviä muita asioita. Tai jotakin, että me voidaan kertoa siitä mekanismista niin paljon, että ihmisten niin kuin jotenkin osaaminen lisääntyy sitä kautta, että tässä on tämmöisiä hyviä puolia. Eli kun koulutusta on kysytty paljon, niin me ei olla sitä vielä pystytty Suomessa tarjoamaan semmoisena maksullisena normaalina koulutuksena ainoastaan vaan näille meidän tutkimusyksiköiden henkilökunnalle tähän mennessä. Mut ajattelen, että se on ihan tarkoituksenmukaista, että me tarvitaan ensin sitä kokemusta täältä, että me voidaan laadukkaasti kouluttaa ihmisiä ja sitten me haluttaisiin, että meillä olisi myös jotain sanottavaa siitä, että miksi tämmöistä uutta menetelmää nyt kannattaa sitten kokeilla tai käyttää. Tämä toinen hanke, joka rakentuu hyvin paljon tämän tutkimuksen, mistä äsken kerroin, niin päälle on sitten syntynyt siitä tarpeesta, että turvapaikan yksin tulleille alaikäisille turvapaikanhakijoille ei tuntunut olevan riittävästi tai oikeanlaista hoitoa saatavilla. Heidän on vaikea sitoutua ensinnäkin
hoitoihin. Ne jää usein kesken tai he ei halua edes aloittaa niitä. Ja toisaalta varmaan monella paikkakunnalla ne resurssitkin on riittämättömiä, että vaikka nähdään siellä ryhmäkotien, perheryhmäkotien arjessa, että nämä nuoret voi pahoin ja heillä on nimenomaan tämmöisiä takaumia ja välttämiskäyttäytymistä ja ylivireyttä, jopa aggressiivista käyttäytymistä, niin sitten se, mitä me pystytään loppujen lopuksi tarjoamaan ei, niin kuin avuksi tähän, niin ei ole kauhean moninaista. Niin me tässä toisessa hankkeessa pyritään kehittämään tämmöistä traumahoidon mallia alaikäisyksiköille sisältäen sen, että olisi jotain apua siihen, miten tämmöistä vakauttavaa hoitoa, siis ihan kaikille, ei, huolimatta siitä, onko vakavasti traumatisoitunut tai muuta, mutta semmoista, joka tukisi sitä niin kuin arjessa olemista ja selviytymistä siitä nykyhetkestä, nimenomaan sitä, mitä edellisessä esityksessä tuotiin esiin, sitä alinta tasoa, että tuetaan resursseja, tuetaan omia voimavaroja, omaa selviytymistä. Sitä semmoista mallia kehitettäisiin ensin kaikkiin alaikäisyksiköihin. Ja sitten pyrittäisiin kehittämään myös ajatusta siitä, että miten me todella löydetään, niin kuin Tanskassakin oli pyritty, niin kuin tracing trauma, you talked about tracing trauma, you have done in, it in a project, right? Yes. So I am now talking about the same thing that we are trying to do. eli pyritään samaan tapaan seulomaan tai löytämään ne nuoret, joille tämmöinen vakauttava tai tämmöinen niin kuin yleisemmän tason interventio ei riitä. Ja nyt vielä mä haluan sanoa siitä vakauttamisesta sen, että sen onkin aina oltava tämmöisen altistusterapian pohjana. Eli myöskin ajatus on se, että ne, jotka sitten ajatellaan, että he tarvitsevat tämmöistä traumafokusoitua menetelmää, niin heillä kaikilla olisi sitten jo jonkunlainen turvallinen pohja lähteä käsittelemään niitä järkyttäviä tapahtumia, koska me oltaisiin jo tarjottu se kaikille. Eli tämän meidän vakauttavan mallin ajatus on se, että se ei ole haitaksi kellekään, mutta se voi olla erityiseksi hyödyksi joillekin. Esimerkiksi niille, jotka tarvitsevat sitten sitä traumafokusoitua menetelmää. Eli sitten meillä olisi tarjolla heille tätä narratiivista altistusterapiaa. Tämä on se ajatus tässä toisessa projektissa. Tämä on nyt vaan, tästä ei tarvitse mitään nähdä eikä ymmärtää muuta kuin se, että ajatus on siis nimenomaan käyttää tätä satunnaistamista välineenä. Tämä on siis sen ensimmäisen projektin tämmöinen study-protokolli, joka on julkaistu tämmöisessä BMC Psychiatry-lehdessä ja siitä, niin kuin kertoo siitä, että me yritetään nyt tehdä tätä niin kunnianhimoisesti, että sitten ne tulokset, mitä saadaan, niin olisi sillä tavalla koeteltuja, että me pystytään oikeasti kertomaan jotain siitä tehokkuudesta. Alustavia tuloksia nyt hyvin pienellä n-määrällä, niin kuin näette. Nyt meillä on jo vähän enemmän koehenkilöitä onneksi kasassa, mutta viime keväältä näitä tuloksia. Niin, nyt mä en siis halua sanoa, että narratiivinen altistusterapia todistetusti on parempi kuin ne muut käytössä olevat menetelmät tässä asiassa, vaan mä sanon, että jos nämä tulokset myös siinä isossa otoksessa, mikä me toivottavasti saadaan, säilyy, niin voisi olla niin, että nimenomaan näiden intrusiivisten, väkisin mieleen tunkevien oireiden hoidossa tämä narratiivinen altistusterapia olisi parempi kuin keskimäärin ne muut menetelmät, mitä meillä tällä hetkellä lasten ja nuorten traumaoireiden hoitoon on. Mutta siis huomataan, meidän kontrolliryhmä on niin kuin äärimmäisen heterogeeninen, eli siellä voi olla ihan mitä vaan. Siellä voi olla mitä tahansa menetelmiä, mitä siinä yksikössä on käytössä. Mutta jos joku aspekti ikään kuin nousee sieltä, niin se voisi olla nämä intrusiiviset oireet. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu.
Anteeksi, mä vähän pompin nyt sitten tämän toisen hankkeen hyötyihin. Eli tämän ensimmäisen hankkeen hyödyt olisi ne, että voidaanko me tuoda lasten ja nuorten psykiatriseen hoitoon niille, jotka on jo ohjattu hoitoa saamaan jotakin uutta, jotakin semmoista menetelmää. Ja toisen hankkeen hyödyt olisi sitten siinä, että me pystyttäisiin hyödyttämään ikään kuin kaikkia alaikäisyksiköitä. Eli meillä olisi kaikille yksin tulleiden yksiköille tarjota joku malli, että voitte lähteä tekemään tällaista. Todennäköisesti tämä ei ole haitaksi kellekään ja voi olla hyödyksi erityiseksi hyödyksi joillekin. Ja Maahanmuuttovirasto on luvannut tässä meitä auttaa, että saadaan tätä sanaa sitten leviämään siinä vaiheessa, kun tämä malli on olemassa ja sitä on koeteltu. Mutta totta kai nyt mulle jäi haasteille muuten vaan 20 sekuntia aikaa, mä sanon nopeasti. Eli ihan samat haasteet on kuin kaikissa muissakin menetelmissä. Hoitoon ohjautuminen, hoitoon motivointi, hoitoon sitoutuminen, tulkkaus, työskentely, tiheys. Ehkä sitten lisänä semmoiset hoitoperinteet, että kun meillä on vahvoja ajatuksia siitä, miten traumoja on hoidettu, niin tämmöisen uuden mallin tuominen luonnollisesti herättää kysymyksiä, onko tämä järkevää, onko tämä turvallista. Ja nämä puhekuplissa olevat asiat on niitä, mitä meidän tutkimukseen osallistuneet lapset ja nuoret on sanonut. Jos kerron niistä tapahtumista, sitä tietoa voidaan käyttää mua vastaan. En halua kertoa. Jos muistelen niitä tapahtumia, niin mä pyörryn tai kuolen. Ne on niin pahoja, että mä en kestä niitä. Ja myöskin se, että myöskään sinä terapeuttina et tule kestämään sitä. En halua kertoa. Ja haluan unohtaa menneet ja päästä elämässä eteenpäin, että miksi me nyt enää niistä puhutaan. Eli tavallaan ne psykoedukaatiolle tärkeät asiat. Mutta mä lopetan tähän ajatuksena se, että itkeä saa myös tämän prosessin aikana. Se ehkä jopa kuuluu asiaan, jos meillä on järkyttäviä tapahtumia, menetyksiä ja muita käsittelyssä. Mutta jos me pystytään kertomaan se oma tarina jollain tavalla koherentisti, niin ehkä me ei voida sanoa, että you know you have healed, mutta olet ainakin matkalla siihen toipumiseen, ja se voi olla tärkeä osa sitä, tämä oman tarinan rakentaminen. Kiitos. Kiitoksia paljon Kirsille. Nyt on muutama minuutti aikaa kysymyksille. Veikkaisin, että niitä on. Itselläni on ainakin monta, joten minä aloitan jälleen. Miten sä puhuit paljon ikään kuin lasten ja nuorten osalta ja toisaalta mainitsit, että aikuisten kanssa myös on niin kuin käytetty menetelmä tämä netti. Niin minkä ikäisiä on nuorimmat lapset, keitä ajattelet, että ketkä niin kuin voi hyötyä? No tuossa näissä meidän tutkimuksissa alaikäraja on ollut 9. Ja se tuli kyllä vähän silleen, ei nyt voi sanoa hatusta, mutta niin kuin, että ei ole parempaakaan tietoa, että minkä ikäiselle nyt sitten aikaisintaan. Mutta että 9-vuotias pystyy ehkä jollain tavalla niin kuin katsoon elämäänsä taaksepäin. Ylipäätään kertomaan, niin kuin pitää olla tämmöinen kehittynyt mielen teoria, että pystyy jotenkin reflektoimaan sitä ja sitten tosiaan kertomaan, että kyllä 9-vuotias on vielä aika nuori ja se on niin kuin tavallaan hyvin sitten paljon lyhyempi se tarina, mutta että sitä nuoremmille ehkä ei. Hyvä. No sitten kysyisin seuraavaksi sellaista asiaa, että nyt kun täälläkin kuulijakunnassa on paljon tavallaan tämän niin kuin palvelujärjestelmämme tavallaan eri tasoilta ja tahoilta ihmisiä edustettuna, niin miten sä näet, että mitkä kaikki kontekstit on semmoisia, jossa ikään kuin mahdollisesti nimenomaan tämä net voisi olla jotenkin hyödyllinen? Tämä on ehkä vaikea kysymys, mutta mä tavallaan ehkä haluan jotenkin kysyä sitä ikään kuin, että keiden kaikkien täällä pitäisi olla niin kuin silleen hyvin hereillä, että meidän yksikköön tai meidän toimintoon juuri niin kuin tätä pitäisi saada? Että onko se ikään kuin erikoissairaanhoito vai onko se niin kuin jotain kuntatason vai mitä se niin kuin on? Joo, toi on tosi hyvä kysymys. Me lähdettiin sieltä erikoissairaanhoidon tasolta ja
ja ajateltiin niin, että tämä vaatii erityisosaamista ja tässä pitää olla kokemusta ja niin kuin traumojen hoidosta ja näin. Ja enkä mä siis sitä sanokaan, näin pitääkin olla. Mutta niin kuin mitä enemmän nyt tätä on nähnyt jotenkin tätä koko systeemiä, niin ajattelen myös niin, että se rima on Suomessa nostettu aika korkealle. Et me ajatellaan, että vaan huippuasiantuntijat pystyy tekemään traumatyötä. Ja se ei varmaan tulevina vuosina tule riittämään, se erikoissairaanhoito. Ja sen takia nyt meillä on tässä mukana koulutetuissa esimerkiksi näiden alaikäisyksiköiden terveydenhoitaja, sosiaalityöntekijä, tämän tyyppisiä ihmisiä. Nyt mä puhun ihmisistä, koska ei ole vielä niin laajasti, mutta mä näkisin, että esimerkiksi vastaanottokeskusten joku tietty henkilöstöryhmä, siis miten mä nyt sanoisin tämän, ihmiset, jotka on kiinnostuneita opettelemaan ja oppimaan ja tavallaan omaa sen taustatiedon siitä traumatisoitumisesta, niin jotenkin haluaisin nähdä, että sitä voitaisiin vähän viedä niin kuin sinne suuntaan. Hyvä. Olisiko nyt ehtinyt jo syntyä ajatuksia? No mä kysyn yhden vielä. Mietin vielä sitä, että kun tavallaan psykoterapiahommissa aika paljon jotenkin puhutaan tästä yleisesti ottaen niin kuin ikään kuin allianssin luomisesta tämän terapeutin ja sitten sen asiakkaan välillä. Ja toisaalta tässä niin kuin on aika tavallaan sillä lailla suoraviivaisesti mennään ikään kuin siihen tavallaan siihen fokusoituun työskentelyyn. Niin onko sen osalta ollut niin kuin jotain tämmöisiä probleemeja tai... Joo. Tai siis asiahan nimenomaan ei välttämättä ole suinkaan niin, että mennään suoraan. Että voihan olla, että on terapeutti, joka on työskennellyt vaikka 2 vuotta jo sen lapsen tai nuoren kanssa. Sitten hän tietää tämän menetelmän ja ajattelee, että nyt meillä on oikea aika tähän. Mm. Mutta siinä mielessä tämä kysymys sitten on ikään kuin poistettu. Mutta on totta, että se, mistä tämä on tosiaan lähtenyt liikkeelle, että mennään aika suoraan siihen, niin se varmaan lähtee juuri siitä ajatuksesta, että mistä nyt kaikkikin työskentely tietyllä tavalla, että jos ihminen kokee ne nykyhetken oireet niin häiritseviksi, että hänellä on niin kuin itsellään se tarve niin kuin saada apua, niin siinä tapauksessa tämä on niin kuin oikea menetelmä. Ja siinä tapauksessa mä oon itsekin tehnyt, kun mä en tee niin kuin kliinistä työtä päätyökseni, niin mähän joudun aina menemään siihen tilanteeseen, että mä oon sille ihmiselle outo. Ja se, olen ollut myös tilanteissa, jossa minut on torjuttu, että mä en halua puhua näistä, enkä halua nyt sua tähän niin kuin auttamaan itseäni. Ja silloin se on niin. Silloin sitä allianssia ei niin kuin ole, tai se tarve sille hoidolle ei myöskään ole niin akuutti. Et sit ne, jotka on suostunut, niin niiden kanssa se allianssi on syntynyt sinä aikana. Hyvä. Onkohan sellainen tilanne, että ihmiset on niin perustarpeidensa äärellä tällä hetkellä? Joo, että lämpimästi kiitoksia. Missä mun paketti oli? Täällä. Kiitos, kiitos. Kiitoksia vielä Kirsille ja nyt lähdetään siis syömään.